getting born in the state of Mississippi. Papa was a copper and the mama was a hippie. In Alabama, she would swing a hammer. Price you gotta pay when you break the panorama. She never knew that there was anything more than gold. What in the world does your company take me for? Black bandana, sweet Louisiana, robbing on a bank in the state of Indiana. She's a runner, rebel and a stunner. On the mirror way saying, baby, what you gonna? Looking down the barrel of a hot metal 45. Just another way to survive. California, rest in peace. Simultaneous release. California, show your trees. She's my free state. No niin, täällä ollaan kiipeilyraporttia Mekonjoen vierellä. Täällä pikku kalliokiipeilyä kaverini paikallisen kalliokiipeilijän Sianin kanssa. Hello. Toka seinä. Semi haastava, mutta aika matala. Kohta menen jonnekin veden täyttämään luolaa, jossa pitäisi kans vähän kiivetä, kun on vähän haastavampi. Ja Aani haluaa, että mä tipun ilmeisesti, mutta tällaista. Sitä jatkoja sinne Suomen suuntaan.